Jos toi on vaan vettä, niin siinä ei varmaan ole hirveet. Tai ei vettähän toi. Voi käydä vähän lämpöisenä. Joo. Mä vissiin voin antaa tätä heti. Joo. Kiitos. Lähtöaika 12.22. Eli varmaan seuraavilla valoilla. Joo. Minkälaiset valot täällä oikein on? Tuossa on tuo kello. Se on vaan 5 sekuntia toi punaiset. Onks tää päällä? Joo. 4, 3, 2, 1. Anna mennä. Mä pyöristin meitä. Täältä vaan. Tästä menee oikein, tästä menee oikein, tästä menee oikein. Oikeeta vähän tiukka. Ja vaseeti. Anna mennä vaan. Vasen, tiukka vasen, 90%. Ja siitä menee. Sitten on iso tieto, kun antaa mennä. Vittu miten tulee pölyä. Tuntus tulevan. Vasenta vähän. Pieni. Vähän tulee oikeeta sieltä nykyyn jälkeen. Otapa pois. Hyvä. Nyt me jätään ihan maksimiin. No nyt on huippu täällä. Ei käynyt heti. Suoraan menee. Tulee vähän vasenne. Hienosti kääntyy vähän. Noin. Orava. Perkele jäi alle. No ei mitään. Vasenta. Siitä vähän vasenta ottaa reunaa siitä. Oiva on. Oiva. Sitten vähän tiukkenee. Hyvä. Sitten vähän tiukkenee. Hyvä. Hienosti. Hyvin meni. Hemmetin hyvin. Näin päällä tiukka oikea pylväs ulkona. Hyvin.
Näyttävästi mentiin yleisökohta kyllä. Joo. Autot vasemmalla. Se on vähän karannut tuo. Se on karannut, se on siellä. Vittu ottais tuo kolmion pois. Pitkä vasen sillalle. Joo, ne mennä vaan, ei oo mitään. Ysikymppi oikee. Anna mennä vaan. Ensin menee. Oikeeta vaan. Tää tiukka. Joo. Pehmeäks tie menee täällä. Niin ja täällä viime vuonna tää pikkutie Kasurilla. Vasenta. Vieläkin. Helkätin pahat poorit on jo nyt. Suoraan vaan yli. 90 oikein. Tämä vasemman jälkeen heti. Asuriikaisesta heti oikein. Hienosti. Vittu, tää on tää ai vittu, viimevuotinen. On ne menevä. Se leikkaa. Oi. Oi. Siellä on joku auto jossain. Tuossa oli rengas nimittäin tuossa. Vimahtuu. Putoava oikea, syvä oja, kivi ulkona. Putoava oikea. Siitä lähtee, siitä tulee. Vittu miten jytkii vaan täälle perkele. Oikeeta vaan. Ne vaan oikealle vaan. No mennä vaan. Tulee oikeeta. Oho! Sehän oli ryski. Oikeeta vaan. Pahoja maakiviä tullut kyllä sisäkurvesta. Heti vaseen siitä sitten. Sitten oikealle menee vähän. Vesi vaseen heti. Ysikymppi vasen tulee sieltä. Siitä. Anna mennä vaan. Kamaali. Hyvin. Ihan näpsäkkä oli aloitus. Pahoja